Terve vaan! Tänään ollaan treeniksellä, täällä on melkein kesä. Ja naapuri virittää autoa, uutta viritysputkea. Me ollaan Juhon kanssa tänään nauhoittamassa kitaroita meidän uuteen biisiin. Itse asiassa mennään katsomaan mitä tapahtuu. No niin, eli siis kitaroita nauhoitellaan, kuten kuvasta näkyy. Nauhoitetaan itse asiassa meidän semmoiseen niin kuin uuteen vanhaan biisiin, vanhaan uuteen biisiin. Eli joskus viime syksyllä aloitettiin nauhoittaa kahta uutta biisiä, ja tää on toinen niistä. Sitten tuli UMK ja biisit meni katkolle, ja nyt kun UMK on ohi, niin pystytään nauhoittamaan ne loppuun. Ja sitten meillä oli käytännössä kitarat nauhoiteltuna, niin kuin siis taustakitarat, eli komppikitarat. Mutta nyt nauhoitettiin johonkaan liidit, eli semmoset tilulilut tohon biisiin. Niin nytten sitten on valmista. Eli saatiin valmiiksi biisi. Hyvä homma. Kaiken kaikkiaan ihan hyvin meni. Laitettiin mikit kaapin eteen ja ruvettiin nauhoittaa. Ja ei siinä mitähän meni, meni 2-3 tuntia. Ja sit se on homma purkissa. Voidaan lähteä sit kotiin miksaamaan. Nähdään ensi kerralla.